Hei sähköasentaja, tuntuuko, että osaamistasi pitäisi päivittää? Lähdetään katsomaan, mitä meillä nykyään tehdään. Tervetuloa tänne Seedu sähköosaston kappaletavara-automaation ja robotiikan työsaliin. Nykypäivänä automaatio ja robotiikka ottaa isompaa roolia sähköalalla, joten myös sen osaaminen on erittäin tärkeä osa-alue sähköasentajan ja automaatioasentajan osaamista. Sähköalalla tärkeässä roolissa on dokumentointi ja sähkökuvat. Sedussa piirretään sähkökuvia CAD/MATIC-ohjelmiston avulla, kuten esimerkiksi tämä moottoripiirikaavi. Milloin sinä olet viimeksi piirtänyt sähkökuvia tietokoneella? Perinteisten kiinteistöjen sähköasennusten rinnalle on nykypäivänä tullut vahvasti mukaan myös automaatio ja kiinteistöautomaatio. Ja tässä meillä on yksi esimerkki kiinteistöautomaatiojärjestelmästä, joka on toteutettu ABB Free at Home-järjestelmällä. Nyt ollaan tultu moottorityösaliin. Täällä harjoitellaan teollisuuden moottorikäyttöjä. Esimerkiksi suorakäynnistys, tähtikolmio ja suunnanvaihtokäyttöjä. Sitten kun niistä on selvitty, niin voidaan ottaa mukaan myöskin automaatiota ja ohjata moottorilähtöjä logiikan avulla.